Valdemar Palankorpi sekä Jarkko Modu Räsänen. Tämä on Assembly Aamu TV. Tänään meillä tulee haastatteluun Pupkee Finlandin Korot Plus sekä Copter, mutta ensin kuitenkin tapahtuman fiiliksiä. Valde, miten sulla on tapahtuma tähän asti mennyt? Tää on mennyt ihan mainiosti. Ja niin koomista. Mistä kuuluu koomista? Hetkinen. Tää kuuluu lavan takaa äänet. Joo, siis tää on mennyt tosi hyvin ja meillä on ollut pubkiturnaus eilen ja se meni aika nappiin ja tänään jatkuu ja päässyt kiertämään paljon mestoja. Niin ihan kivasti. Hyvä. Mites Modu? Miten sulla on tapahtuma lähtenyt käyntiin? Sä oot ollut teissä. Joo, mä oon painanut pitkää päivää sillä päälavalla, nostanut liukuu ja ihmiset on varmaan tykännyt, kun kompot on soinut. Ja tykännyt, kun Modu nostaa liukuu. Varmaan siitäkin, mutta heräsin varmaan joku puoli tuntia sitten vasta. Että paljon tuli unta yhteensä? No mitä tuossa nyt hallin melussa saa nukuttua, niin ihan niinku ok 4-5 tuntia varmaan. No, syynet. Joo. Mitäs meillä on tänään? Meillä on tänään ohjelmassa Pupkee Finlandin haastattelu siis sekä tapahtuman läpikäyntiä. Ei mitään sen kummosempaa tänään tiedossa. Mitkä fiilikset sul jäi? On ollut ihan tästä tapahtumasta. Mulla on tähän asti ollut ihan hyvät fiilikset, että töitä painanut pitkää päivää myös, mutta hyvin tässä selvitään. Niin siis mitä te olette nyt niinku tehnyt? Me ollaan tehty pubkee-turnausta tuonne FTV. Oletteko te olleet niinku ruudussa vai oletteko te olleet niinku taustalla tuomaroimassa vai mitä te olette? Tuomaroimassa taustalla. Meillä tulee nyt sitten haastatteluun toi Saku, joka on ollut toisena tuomarina ja sitten toi Matti, joka on ollut kästäämässä, eli selostamassa tätä turnausta tuonne Yle Areenaan. Joo. Turnaus on tähän asti mennyt ihan hyvin, suurin piirtein ongelmitta. 2900 katsojaa oli Yle Areenassa. Joka aika hyvin. Mutta onko meillä aika kutsua meidän vieraat lavalle? Joo, otetaan pikemmittä puheitta lavalle Saku Korot Plus Pirinen ja Matti Copter Korvenmaa. Tervetuloa. Tervetuloa. Terve. Ja hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Te olette mä nyt alkuun kysyn kuitenkin, että miten teillä on tapahtuma lähtenyt käyntiin? Aloita sä, Saku. No tää on lähtenyt ihan mainiosti käyntiin, että ollaan oltu Ylen puolella FTVlle tehty hommia ja siellä tosiaan head adminina tällä hetkellä toimin ja ei ollut mitään ihmeellistä vielä käynyt toistaiseksi. Tänään on finaalit ja sitä odotan innolla. Mites Matti, sä oot selostajana? Miten sulla on tähän asti? No tähän asti kiireistä tapahtunut on ollut, mutta eilen tuli 9 tuntia putkeen vedettiin striimiin ja kyllähän siinä sai puuhastella jonkin verran. Mutta ihan hyvin meni kaikki, ei mitään ongelmia, mitään epänormaalia, kaikki tekniikka toimii ja ääni kesti ja sitä rataa, niin ei mitään. Hyvin lähti käyntiin ja tänään jatkuu sitten. Mahtavaa. Te olette osa siis tätä Pupkee Finland-yhteisöä. Haluaisitteko te kertoa meidän katsojille vähän, että mikä tämä Pupkee Finland on ja mikä ylipäätään on Pupkee? No jos nyt aletaan ihan aluksi, että mikä on Pupkee, niin sehän on tosiaan Battle Royale-peli, mikä on ollut nyt tässä noin vähän vuoden, puolitoista vuotta pelattavassa tuossa Steam-pelikaupassa. Ja siellä pelataan 100 pelaajan kanssa ja se voittaa, ketä on viimeisenä hengissä. Pystyy luuttamaan kamaa taloista, tulee karpäkkejä ja tämmöisiä, mistä saa sitten vähän parempaa kamaa. Että kyllä veikkaan aika moni tietää, mikä Pupkee tällä hetkellä on ja minkälainen varsinkin Battle Royale-genre on muutenkin. Joo, nousussa. Nousussa. Mutta mikä sitten tämä Pupkee Finland on? No Pupkee Finland on sitten yhteisö, suomalainen yhteisö, mikä on keskittynyt itse tähän peliin. Eli meillä on tällä hetkellä Discordissa noin 4500 ihmistä, jäsentä, ja Steamin puolella on vähän päälle pari tonnia, ja sitten somekanavista löytyy myös meidät. Järjestetään turnauksia, tehdään yhteisöpelejä 3 kertaa viikossa, ja ollaan muutenkin, pidetään tätä Suomi-yhteisöä hengissä. Okei, hyvä. Miten te päädyitte Pupkin pariin?
No mä aika paljon konsolilla, sitten hyppäsin PC-puolelle, kattelin vähän, että minkälaisia pelejä täällä on, vähän aluksi Battlefieldia ja kaikkea tämmöistä. Mutta se, jotenkin se ei vaan tuntuu omalta, että tämmöinen, miksikä nyt sitä voi sanoa, joku tietty objekti ja tälle, että mä tykkään enemmän fast-paced FPS-peleistä. Että sitten aloin tutkia, että minkälaisia muita on tarjolla, oli Doomia, kaikkea tämmöistä kuokea. Testasin niitä vähän aikaa. Sitten tuli yhtäkkiä PUBG Early Accessiin ja lähdin sitä testailemaan ja siitä se oikeastaan into lähti sitten. Mites Matti? No joo, mulla on tää pelihistoria menee vähän tänne way back niin sanotusti, kun ikäänkin tullut vähän enemmän. Me oltiin vaippajässä vielä. No joo, ei mennä siihen. Mut joo, tossa tuli nuoruudessa pelattua vähän kaikenlaisia pelejä, sit kynäriikin tullut hakattua ja sit tuli vähän pauseja tossa välillä ja niin sit tuli pyöritty erinäköisissä muissa urheilukuvioissa ja tehty selostushommia muun muassa siellä sitten. Ja sit tossa varmaan 2015 tuli vähän uudelleen aktivoiduttua tähän pelaamiseen ja sitten tuli vähän kaikennäköisiä pelejä pelattua ja sitten tuli tämä PUBG vastaan ja siihen jäi sitten koukkuun ja siitä se on sitten mennyt eteenpäin, vuosi pari kuukautta tullut pelattua sitten ja ei oikeastaan muulle tullut katsottua sen jälkeen. Mahtavaa. Mistä tämä PUBG Finland syntyi itsestään? Saku, sä pelasit Early Accessissa ja joo. Niin miten teille sitten lähti tämmöinen yhteisötoiminta? No se lähti ihan siitä, että moni kaveri ei vielä pelannut PUBG:t silloin. Kaikki pelasivat just jotain päffää, muita pelejä haloo tämmöistä. Ajattelin, että pakko tässä jotain peliseuraa saada, kun tuli squadit just pelattavaksi. Lähin etsiin Steamista, että löytyykö mitään yhteisöä tai muutenkin netistä. Mitään tämmöistä Suomi-yhteisöä, mistä löytäisi suomalaista peliseuraa, ei ollut yhtään. Ajattelin, että no hitto, laitetaan itse sitten pystyyn. Ja siitä se on sitten lähtenyt. Aluksi oli joku ehkä 5 jäsentä ja siitä se on sitten kasvanut 4500. Se on aika suuresti. Kyllä. Niin mehän ollaan varmaan yksi Suomen suurimpia peliyhteisöjä. Joo, kyllä. Ihan kaikissa peleissä mitattuna. Joo, kyllä. Että ei ole hirveästi ihan sama mikä muu peli, niin ei ole niin paljon jäseniä kuin meillä. Mitä on tässä tutkailla. Joo. Meillä on Franken pudonnut tonne. Voi ei. Vielä. Ai. Pikku Franklin, ihan lattialle. Mitä PUBG Finlandille tapahtuu? Mitkä teidän tulevaisuuden suunnitelmat on ylipäätään? No tulee tällä hetkellä torstaisin ja viikonloppuisin joka toinen viikonloppu turnaukset. Pyritään tehdä niitä enemmän, laadukkaampia, aloittaa vähän kovempi tasoisia turnauksia, sanotaan näin, tässä syksyn aikana ja mahdollisesti sitten jopa liiga. Niin, katsotaan mitä se tulee. Vähän tällä hetkellä skautataan ympärillä ja vähän haetaan yhteistyökumppaneita myöskin. Tässä koitetaan katsoa vähän, että jos löydettäisiin jotain synergioita kuitenkin tämän meidän yhteisön kautta. Ja tosiaan niin kuin puhuttiin, niin turnauksia ja mahdollisesti liigaa ja nostaa meidän produktion tasoa sit vielä niin kuin noissa nettilähetyksissä. Et siinä on kovat tavoitteet, pyritään tekemään hyvää kontenttia yhteisölle ja pelaajille näyttäviä turnauksia. Semmoisia, missä kaikki viihtyy ja kaikki pystyy niin kuin nauttimaan siitä. Mahtavaa. Mitä PUBG Finlandille tapahtuu tulevaisuudessa? Mä just kysyin tuon kysymyksen, mutta ei siinä mitään. No, meillä on tänään mitä teille tapahtuu tulevaisuudessa? No, mitäs tässä pyöritään yhteisön ympärillä, tehdään turnauksia. Tässä menee aika pitkälti omien töiden ohessa ja sitten vielä illat menee tämän yhteisön pyörittämiseen ja vähän yhteistyökuvioiden pyörittämiseen tämmöistä. Tässä on ollut paljon spekulaatiota ympärillä, että miten PUBG tulee kestämään, että kun se nyt on eSports Ready peli ja silleen, että tuleeko se kestämään, niin julkaisi nyt 5 vuoden Pro League -suunnitelman, mutta mitkä on teidän näkemykset tähän PUBG:n kestävyyteen? No Matti voi aloittaa. Näin niin kuin eSportsina. Niin no siis, jos katsoo nyt viimeaikaisia kehityksiä, sehän on mennyt nyt niin kuin viimeisen puolen vuoden aikana paljon eteenpäin. Et on ollut niin kuin paljon spekulaatiot, puhetta ja huolia siitä, että mitä se tulee kehittymään, tuleeko se kestämään. Ja sitten on ollut kaikennäköisiä vähän jotain teknisiäkin ongelmia. Mutta nyt niin kuin viimeinen puoli vuotta ja erityisesti viimeiset 2 kuukautta on ollut kyllä suuntaus tosi hyvä. On pistetty paljon niin kuin panoksia siihen eSportti-puoleen ja siihen, että saadaan niin kuin oikeasti niin kuin kilpapeliä siitä aikaiseksi. Ja tällä hetkellä näyttää hyvältä. Kyllä mä uskon, että tulee kestämään tällä hetkellä. Totta kai haastajia. On Fortniteja ja muita vastaavia, Battle Royale, mikä Realm Royale ja muita vastaavia, mutta ne on niin erityyppisiä pelejä, että mä en suoraan sanottuna näe, että ne on suoraan niin kuin uhka PUBG:lle. Että ainut suurin uhka PUBG:lle on sen oma kehitys. Mä en usko, että minkään muun pelin suosio tai häviö niin kuin vaikuttaa siihen loppujen lopuksi. Joo. Mitä te odotatte eniten tältä päivältä? Siis niin kuin, meillä on vielä turnausta edessä, finaalit ilmeisesti. Ja mitä te odotatte eniten?
No kyllä sitä itseämme hienoa yksittäisiä pelaajia niissä tiimeissä. Ja itse se fiilis, mikä aina finaalissa tulee, kun pääsee semmoista vetämään ja katsomaan, se on se, mitä itse ottaa. Mahtavaa. Matti, sä oot tehnyt selostushommia varmaan aika pitkäänkin jo. Miten sulla lähti nämä selostushommat käyntiin ja miten sä päädyit siihen itse? No joo, tämä pubki tuli pelattua tosiaan tuossa kerrankin vähän, miten lähti tämä peliura tässä vähän niin kuin senioripuolella uudelleen liikenteeseen. Ja niin tuli pelattua pubkiin sitten. Ja sitten tuossa vuodenvaihteen tienoilla suurin piirtein niin tuli ensimmäisiä turnauksia, kun tuli ensimmäisiä custom-pelioikeuksia saataville ja PAF Finlandi oli sitten järkkäämässä ensimmäistä Suomi-turnausta. Ja mulla on historia se, että tuossa menneenä vuosina sitten, kun olin poissa vähän täältä peliympyröstä, mä oon moottoriurheilun puolella käynyt vähän tekemässä aika paljonkin selostushommia ja kova puhumaan. Ja jotkut vähän Mertarantaankin joskus verrannut meikäläistä, että tekstiä tulee ja sitä rataa. Niin mä sitten kuuntelin sen ensimmäisen turnauksen, mikä tuli tuolta Sakun porukoilta siihen aikaan, en ollut mitenkään vielä PAF Finlandissa mukana. Ja sitten mä laitoin viestiä, että ei hitto, mä voin tehdä tuon paremmin. Sitten mä laitoin viestiä saman tien, mä olin selostamassa seuraavassa turnauksessa. Ja siitä se sitten lähti. En tiedä paljon on tullut selostettua, mutta melkein joka viikko varmaan Suomen kokeneen pubkiselostaja kyllä ihan kevyesti. Veikkaan, että on semmoinen joku, en mä tiedä, 50 turnausta alla, kun meillä on viikkoturnaukset ja muut vastaavat. Et siitä se lähti ja tällä tiellä ollaan ja katsotaan mihin tämä johtaa sitten. Et nyt ollaan täällä ja mitä se sitten on jatkossa, niin sen sitten näkee. Mahtavaa. Kiitos Saku ja Matti. Mä haluan vielä kysyä, että mistä PUBG Finlandin sitten löytää, jos siihen tahtoo liittyä? Joo, eli meitä löytää helpoiten meidän nettisivut, eli pubgfinland.fi. Sieltä löytää Discord-linkit, Twitterit, Instagramit, Facebookit, jopa Steam-ryhmän. Sieltä käytte klikkailemassa, niin pääsette helpoiten meidän yhteisöön mukaan. Joo, ja Twitch kannattaa PUBG Finland alaviivalla sieltä. Löytyy meidän kanava, sinne tulee turnaukset, yhteisöpelit, kaikki meidän striimit, lähetykset tulee sinne. Eli jos haluaa laatupubki-kontenttia, niin sinne vaan tsekkaamaan. Jos tässä vielä saa mainostaa, niin tänään kello 20.00 yhteisöpelit PUBG Finlandia. Ja tänään kello 17 Yle Areenassa. Todellakin. PUBG-finaali Yle X FTV. Kannattaa katsoa. Ehdottomasti. Haluaa laatupubkia nähdä. Kyllä. Yes. Ei siinä. Kiitos Saku ja Matti. Kiitoksia. Teille. Kiitos teille. Ja hyviä pelejä tänään. Kanapelejä. Kanapele. Seuraavaksi aletaan käymään läpi päivän ohjelmaa. Ohjelma auki. On se jollain tasolla auki. Tuut sä modu vielä tänne puolelle. Ai niin, haluatko mun pitää pomppia? Oota, mä pompahdan. Pompahdus? Nosta Franklin samalla, kun oot siinä. Mahtava pompahdus. Mun pitää hakea toi meidän Nalle tuolta. Se on vähän piilossa tuolla. Nalle. Onks mitä Nallella on käynyt? On. Kauhea se tuppi. Nalle oli mennyt istuskelemaan tuonne kaukaisuuteen. Joo, eli kello on nyt 12, eli ei me varmaan kelta enää kello 12 juttui. No siis tällä hetkellä on käynnissä vaikka ja mitä. Niin. No, SC2 tuolla Asus-standillä on alkanut kello 12. Mieti Stark. Craftia. Osaatko sä kertoa meille mitään StarCraftista? No se on semmoinen peli, jossa vaan hilluu niitä ukkoja ihan hitosti siellä kartalla. Oletko itse pelannut StarCraftia? En ole, mutta olen joskus tehnyt niin kuin, jo varmaan peliääniä assyillä siihen. Se on vähän semmoinen pitkäveteinen ehkä, mutta jos tykkäätte, niin menkää kahtaa. Pyokki Overwatch Final. Olisiko se tuolla Overwatch? Lavalla. Ei, kun se on niinku omilla paikoilla. Eli aivan, kun se on Pyokki. Niin. Mä en tiedä. Selostetaankohan se tuolla? Näistä. Mä en tiedä. En tiedä. Tehdäänkö sille mitään? Se on. No, sen pitää löytää ne ihmiset sieltä hallista. Se on totta. Mutta. Tetriksen Suomen mestaruus on alkanut. Kestää 3 tuntia. Aika siistii. Tetris on kyllä ihan hyvä peli. Mä oon yllättynyt, että Tetris ei ole vielä kuollut laji. Ei. Sehän on. Se on laatupeli. Mä oon itekin pelaillut ikuisesti luokassa tylsistyneenä tunnin aikana Tetristä. No, silloin tällöin. Niin joo, laskimessa muun muassa. Laskimeen pystyi ohjelmoimaan. Mä olin kun nykyään kuulemma täällä kouluissa käytetään ihan tietokonetta. Mä en tiedä, ootko sä kuullut, mutta. No, tiedätkö sä mun, mikä se tietokone on? Se on semmonen. No ei.
No mut siis kyllä ei mä nyt niin pieni oo, eikö siis anteeksi niin vanha tätä tei helposti. Sitten muistaakseni. Disc throwingia. No se on menossa joo, kestää tunnin, mä en tiedä onko se. Se on tuolla jossain ulkona. Kuinka pikainen se on. Joo. Mä en tiedä mikä tuo Red Bull Challenge on, se on joku se on tuossa sim racing areassa, varmaan nyt on menossa joo, se on tuossa ihan vieressä. Joo. Jaa, varmaan kamerakin pystyy kääntyä. No itse se on siistiä. Mut sitten mitä alkaa, 15 minuutin päästä CD throwing, eli käyt viskaamassa vähän diskiä, menee ehkä samoilla opeilla kuin disc golf, eli siis frisbee golf, miten se sanotaan? Frisbee golf, joo. Varmasti. Ellei se sitten ole niinku pituusheittoa. En tiedä. Niin, mutta kyllähän siinäkin kai heitetään pituutta tarvittaessa. Niin, totta. Sitten taas pelihommia kello 13, ROG Tournament SC2 ja HSN osalta, eli Hearthstonein osalta. Joo. Sitten kello 13 on jalkapallo. Kisa, mutta sitten myös kello 13 ja tällä lavalla ilmeisesti. Ei kun hetkinen, ei sun päälavalla. Päälavalla. Listening joo. Music Combo, eli kuuntelun musiikki. Eilen oli siis tanssimusiikki kombo ja mä siellä soittelin. Mä nostin liukuu. Varmaan kaikki tykkäs. Joo, varmasti ainakin turnausten aikana nautti varmasti tästä. Joo, ja samaan aikaan kello 13 on myös Artek-seminaareissa. Niklas Tanskanen Efikoreista tulee kertoa, miten itse tekee, tai varmaan miten tekisi peliohjelmointia, työkaluja, sun muita. Niin. Fotokompo kello 14.00 päälavalla. Joo, ja yhdeltä vielä Robosotaa. Lisää. Okei, mä ohitin sen. Kello 14 on myös Stream Cornerissa. Siellä on Eve Aurora, Jim TV, Turun Markku ja Jugi pelaa. Joo. Ihan. Joo, ja sitten samaan aikaan toi Game Makers of Finland -paneeli, jossa varmaan mielenkiintoista kamaa, jos kiinnostaa peliä. Kertaan siitä, millaista on työskennellä pelialalla. Tämä on niin. Kyllä niin kuin tosi paljon päällekkäistä ohjelmaa tavallaan. Valitse parhaat päältä. Kyllä. Niinpä. Jokaiselle tai jotain. Käy kaikissa. Kyllähän ne nyt sen verran kestää, että se heit kaikessa käydä, mutta se ei sitten kyllä ihan kokonaisuutta välttämättä. Joo. Siitä ei saa, mutta joo. Sitten. Graphics Combo 14.15. Mä menen demoskene edellä, koska mä olen demo-ihminen. Te varmaan olette niitä peli-ihmisiä, mutta se on ihan ymmärrettävää. Sitten ROG Tournament CSGO, Suomen mestaruus. Joo, se tulee päälavalta kanssa. Lower bracketti, eiköhän siellä oli Superjymy ja olisiko ollut Havu mahdollisesti pelaamassa. Ja ehkä. Joo, jos mä oikein muistan. Mä en ole ihan varma. Mutta se löytyy tuolta päälavalta. Se on ihan hieno juttu. Siellä on paljon ihmisiä mukana. Joo, tekemässä. Ja se on varmaan, tai siis sehän on tämän tapahtuman isoin turnaus kuitenkin. Joo, kyllä. Jonka finaali on sitten illalla 10. Ei, onko se illalla? On. Kyllä se tänään 21.00, joo. Joo. Onko tänään assuina propilkki? Ei sitä tiedä. Ei taida olla. Sitä on kyllä todella paljon toivottu eri medioissa, mutta se on varmaan aika haastava järjestää, koska pelin kehittäjän kanssa pitäisi vähän keskustella, että joku vilkuttelee meille. Niin, joo. Se serveri ei ilmeisesti tue kuin muu, mä en tiedä kuinka monta pelaajaa, tai niinku varmaan 32 tai 64. Niin, sitten sinne tulee satoja. Tuhat ihmistä haluaa pelata sitä. Joo. Sitten pitäisi niinku tehdä, se on hirmu suuri järjestelyhomma sitten. Pitäisi olla varmaan joku semmoinen PUBG-tyyppinen. Eikö se ole vähän niin kuin PUBG, mutta siitä puuttuu vain ne alku. Niin. Alku siitä puuttuu aamuskelu. Se on vähän niin kuin PUBG, mutta siinä vaan kalastetaan. Niin. Alkumähinät puuttuu. Joo.
Eikö se ole silleen, että kaikki kalastaa jonkun tietyn määrän aikaa ja sitten se, jolla on isoin... Niin, isoin... tai siis sit sun pitää vielä ehtiä juoksemaan takas sieltä aivan kalapaikalta ja kerännyt voittaa. Joo, kyllä. Se on aika intensiivistä varmaan. Se toimii pienemmille laneilla kyllä. Että... Joo, kyllä mä oon kans nähnyt, kun oon kiertänyt. Mä insomnioilla todistanut tämän tapahtuman. Se oli kyllä aika intensiivistä. Joo. Nyt me hypättiin ihan sivuraa itselle. Niin, hypättiin. Ei se mitään. Neljältä on kanssa Stream Cornerissa. Ed Speaks, Mr. Tuomo, Chatte, tai 77E ja Vertigal. Mä tiedän, että Ed Speaks ja Mr. Tuomo on aika kauan tätä hommaa tehnyt. Ja joo. YouTubea myös. Noista muista mä en oikein tiedä, mutta ei ole niinku omaa kokemusta. CSGO 1v1 myös neljältä. Ja Robosota finaali. Niin. Se on varmasti kiinnostavaa ohjelmaa. Tracked Music Combo on tässä Skenelaunge-lavalla ja varmaankin striimataan myös tällä kanavalla. Ja kello 17 Overwatch Omen by HP finaali. Overwatch. Kello 17. Miksi siinä on kaksi kertaa Overwatch? Overwatch Omen by HP Overwatch final. Se on vähän hassu. No. Ei se haittaa. Scrolli sydän Kuake tournament kello 17 myös. Se on ihan Kuake vielä elää. Kuaket. Sitten tosiaan viideltä on vielä FTV X PUBG Bjork finaali. Kannattaa katsoa Yle Areenasta. Aivan, se ei ollut niinku tolleen boldattuna kuin muut ohjelmat, mutta te voitte boldata sen. Boldaan sen mun mielessä. Se on tärkeä tapahtuma. Sitten kuudelta Stream Cornerista. Ketä sieltä löytyy? Nurmi on. Donod, Miliki, Lanark. Miten nämä lausutaan? Kenen mikki pätkii? Varmaan mun. 1K intro-kompo on muuten kello 18 myös. Se on aika tärkeä. Sun pitää mahduttaa sun ohjelma 1024 tavuun. Joo. Siinä onkin homma. Aika epic. Epic. Odotan innolla. Bjork CSGO Premium finaali myös silloin seitsemältä. Niin. Mutta sitä ennen sun pitää mahdottaa 4096 tavuun ohjelma. Eli vähän enemmän tilaa. Joo. Toi Bjork CSGO Premium finaali itse asiassa pelataan Overwatch-lavalla. Eli sinne pääsee Premium Casual-pelaajat taistelemaan tuotepalkinnoista. Sitten seitsemältä myös 1K ja 4K intro Combo Studio. Mitähän siellä tapahtuu? Osaat sä sanoa yhtään, Modu? Ne vaan keskustelee niistä aiemmista demoista. Entryistä sitten. Niin. Joo. Sanoitteko, että se on Clash Royale finali? Ei sanottu vielä. Clash Royale, puhelinpelejä. Ilta-Sanomien. Se on Stream Cornerin lavalla. Joo, kyllä. Mahtavaa. Puhelinpelejäkin painotetaan enemmän ja enemmän. Niin. Kohta ollaan käyty läpi jo. Sim Racing Final kello 19.30. Samaan aikaan 64K intro kompo, eli 64 kilotavua tilaa tehdä. Siinä on vähän enemmän taas. Käytännössä jo nykyään se on kehittynyt niin paljon, että se on niinku täysiä demoja voi jo tehdä sinne. Siihen kokoon. Joo. Sitten samaan tai itse asiassa vähän myöhemmin kahdeksalta Stream Corner tai Intro Combo Studio on Main Stagella 1K intro. 64K intro. Ai jaa, sä oot jo niin pitkällä. Ja sitten jaa. Stream Cornerissa kello 20.00 Anniina, Rosie River ja Yliajo. Sitten onko siellä vielä Hearthstonen Rogue-turnauksen finaali kello 20.30. Sekin Suomen mestaruutta. Kello 20.30 on myös One Effect Combo. Niin, eli pitää tehdä yksi efekti siihen sun entryyn ja kyllä pärjätä sillä. Joo. Kyllä. Sitten vielä Rogin, kuten sanottiin jo aikaisemmin, CSN Rogin järjestämän CS-turnauksen Suomen mestaruuden finaali kello 21.00. Livenä Yle TV2. Kyllä,
eli telkkariin, ja se tulee päälavalta kans. Ja sitten mitä aikaistitteko te meidän aamu-tvtä? Huominen aamu-tv alkaakin ilmeisesti haastatteltaville ilmoittaa uusi aika. Kiitos tästä tiedosta, Pepe. Me joudutaan säätämään tänä aamuna. Kiva tietää näin kello 12.25. Niin. Sitten. Meidän aamu-tv oli tunti sitten. ORS Simray. Mikä tämä ORS Simration Challenge? Kun se on täällä aika tärkeänä merkattu. Stream Corner. Ai se on nyt Stream Cornerissa sitten. Joo. Joo. Atari 2600 Demo Show on tällä lavalla kello 21.30 ja sitten huomisen puolella vielä tänään on demokompoa. Kello 00.00, mutta en tiedä miten se riippuu siitä miten toi CSGO-finaali menee. Niin. Se menee se täytyy loppuun pelata. Sen perään välittömästi demokompo. Mm. Ja sitten se menee suorana myös Yle TV 2. Parttia vaille täällä Skenelaungissa on Late Night Snack. Se on aika kiinnostava show. Se on mahtava ohjelma. Se striimataan myös tänne twitch.tv kautta Assembly TV:seen. Ja joo. Sitten vielä, siinä itse asiassa Sennillan ohjelma. Toi Late Night Snack siellä lukee, että se kestää tunnin, mutta se saattaa usein aika lailla pitkittyä, kun herrat siellä keskustelee mukavia. Joo. Kiva, me kurottiin ohjelmaa aika niinku aika totaalisesti. Mm. Joo. Mut joo, eli huomenna aamu TV on kello 11.12 sijaan. Ja siellä on haastattelussa muun muassa Superjymyn e-sports manageri Niklas Lotibros Pehkonen. Ja toivottavasti muutama muu. Katsotaan mitä muuta löytyy. Kello 11, tervetuloa sinne huomenna. Twitchin puolella Assembly TV ja sitten tänne Skenelongeen saa myös tulla nauttimaan tästä showsta. Täällä on tyhjiä penkkejä tällä hetkellä. Sanotaan nyt heippa ja nähdään huomenna. Hei. Moi moi! Hei hei! Hei hei! Hei hei!